Tervetuloa tutut, ystävät, tuntemattomat. Toivottavasti annan teille jotain ajattelemisen aihetta tänään. Polvessa on siis 2 nivelpintaa. On sääriluun ja reisiluun välinen nivelpinta. Sitten on polvilumpion ja reisiluun välinen nivelpinta ja eri puolilla polvea nivelrikko voi alkaa esiintyä. Ensin lievämuotoisesti, mutta sitten aina vaan pahentuen. Ja vanhan opin mukaan se jaetaan 5 vaikeusasteeseen ihan sen mukaan, miten se nivelrikko etenee. Ensimmäisessä vaiheessa siinä ruston pinnalla on pientä merkkiä kulumisesta ja nivelrikko hiukan alkaa kaventua. Toisessa vaiheessa se vaurio etenee vähän syvemmälle ja sitten se viimeinen aste on jo aika pahan näköinen. Siellä on nivelpinta täysin kulunut tai se nivelrako, pahat muutokset täällä molemmin puolin luuta ja sitten tämmöisiä teräviä, näin sanotaan osteofyyteiksi, tämmöisiä teräviä luuharjakkeita, jotka on varsin arkoja ja kipeitä. Mutta tässä vaiheessa haluaisin tuoda esille yhden aika keskeisen osan. Se polven nivelrikon toimintakykyä heikentävä tilanne ei ole suorassa suhteessa siihen, miltä se näyttää kuvassa. Jollakin voi olla lähes lievä alkavan asteen nivelrikko ja erittäin pahat oireet, jotka voidaan ajatella johtuvan nivelrikosta. Vastaavasti taas sitten ihan kamalan näköinen polvi röntgenkuvassa tai magneettikuvassa voi antaa vielä elinaikaa 10 vuotta sille polvelle ennen keinonivelleikkausta. Tämä vähän antaa suuntaa, mutta se ei määrää suoraan sitä esimerkiksi, että milloin se polvi pitäisi vaihtaa. Me tiedetään riskiryhmistä sitä, että valitettavasti naisilla on tässä heikompi asema. Jostain syystä erittäin merkittävä riskitekijä on ylipaino ja toinen ehkä yhtä merkittävä riskitekijä on voiman puute. Sitten liikunnan vähyys. Toisaalta raskas liikunta liittyy tavallaan nivelrikon riskitekijöihin. Raskas fyysinen työ. Perimästä ei ole oikein näyttöä, eikä myöskään sitten polven suoranaisesta asentovirheestä tai nivelkierukkaleikkauksesta. Sen sijaan jostain syystä esimerkiksi eturistisen leikkauksen jälkeen noin 60% tulee polven nivelrikko. Polven nivelrikkoon johtuvatko ne oireet siitä kuitenkaan? Potilas menee vastaanotolle ja sanoo, että minulla on polvi kipeä. Sitten lääkäri sanoo, että okotaanpas kuva. Ja tässä oli esimerkiksi yksi golfari, joka näin totesi vastaanotolla. Ja vastaanotolla lääkäri sanoi, että katsotaan miltä se polvi näyttää. Ja röntgenkuvassa tuli esille alkava nivelrikko. Tulkaa takaisin sitten, jos tuntuu siltä, että tarvitsette tekonivelen. Kuitenkin vaivat jatkui siinä määrin, että tämä golfari päätti uudelleen pyytää toisen mielipiteen. Hakeutui toisen lääkärin vastaanotolle, joka sitten itse asiassa tekikin tämmöisen tarkentavan oirekuvakyselyn. Muistatteko yhtään, mitkä on polven nivelrikon ne tavallisimmat oireet? Siis kipu, jos on pitempään paikallaan niin liikkeelle lähteessä. Sitten se hiukan antaa periksi, kun vähän liikutaan. Kipu pitempään paikalla ollessa, jos polvi on ennen kaikkea koukussa. Ajoittain turvotus, joskus pieni lämpö, joskus nesteily. Mutta tiedättekö, mitä tämä potilas sanoi? Hän sanoi, että hän pystyy golfkierroksen vetämään ihan täysillä, kävelemään ilman mitään ongelmia. Ja hän pystyy tekemään sillä polvella oikeastaan mitä vaan. Et ainoa, mikä on semmoinen pieni juttu,
kun hän on makuulla, joko selällään tai kylellään. Ja pienen ajan päästä alkaa sattua polveen. No eihän tämä sovi nivelrikkoon. Ja vaikka se nivelrikko näkyy siellä kuvassa, niin hänellä todettiin sitten äärimmäisen tiukat lihaskalvoketjut. Eli olette kuullut, puhutaan faskioista. Hän pääsi sitten hyvään hoitoon. Voi olla hyppäjän polvi, joka näkyy tuossa kuvassa. Ne on joko usein täällä polvilumpiojänteen jatkeella tai tuolla ylhäällä kipu, joka tulee pääsääntöisesti hypätessä, erityisen tavallisista koripallopelaajille. Sitten voi olla juoksijan polvi, joka taas näkyy täällä. Täältä lantiosta lähtee lihas, joka sitten muuttuu pitkäksi kalvoketjuksi. Iliota, tibial tractus täällä sivussa, joka voi olla todella kipeä. Sitten meillä voi olla erilaisia lihastasapainon ongelmia. Meillä voi olla virheellistä alarojen asentoa. Meillä voi olla pelästä tulevia ongelmia. Väliriviongelmat ovat usein säteillä alaraajaan. Esimerkiksi kolmosen lannennikaman säteilyalue on keskimäärin polvessa ja sen alapuolella. Ja on joskus tilanteita, että se selkäkipu ei tunnu laisinkaan, mutta säteilykipu tuntuu jalassa. Toki usein liittyy siihen sitten selkäkipuakin. Sitten on olkannivelrikko. Tyypillisimpänä oireena polven lisäksi on sitten kipu täällä lantion keskellä. Lukuisa määrä muita erilaisia syitä, jotka kaikki pitäisi katsoa ja poissulkea ennen kuin voidaan ikään kuin lukita se polven nivelrikko taudin tai vaivan syyksi. Mitä vaihtoehtoja on hoitaa sitä polvea? Ja ne on kyllä kaikki semmoisia, että ne vaatii aika paljon vaivan näköä. Ja viimeaikaisen kirjallisuuden mukaan kaikkein vaikein polven kestävyyden kannalta on ylipaino. Ja jo parinkin kilon pudotus helpottaa sitä polvea. Toinen huomattava ongelma polven kestävyyden kannalta on huono voimataso. Ja tässä on semmoinen ongelma, että kipu estää lihasvoiman kasvua. Mutta sitten taas polven nivelrikosta aiheutuu kipua. Ja sitten kun me lähdetään treenaamaan, jos ei se harjoittelu ole oikein suunnattua tai suunniteltua intensiteetiltään tai kuormitukseltaan, niin se voi aiheuttaa kipua, joka itse asiassa voi estää sitä lihaskasvua. Liikunta on tutkimusten mukaan jonkun verran hyödyllistä, ei niin selvästi kuin nämä kaksi ensin mainittua. Allasterapiasta on hyötyä. Kivunhoidossa injektioista hyaluronidaatista on hyötyä siinä polven tekonivel tai polven ongelman alkuvaiheessa etenkin. Puhun myöhemmin myöskin plasmahoidosta, paineiskutushoidosta, PRPstä, tulehduskipulääkkeistä ja kylmähoidosta. Näillä kaikilla on paikkansa, mutta nämä kaksi ensimmäistä on ehdottomasti ne oleellisimmat. Se voi olla monenlaista omalla painolla, kotona tehtyä, ryhmässä tehtyä, kuntosalilla tehtyä. Ja tähän olisi erinomaisen hieno juttu, jos tähän saisi jostain jotain neuvoa. Aika usein ihmiset tulevat kysymään, että mielellään tekisin kaikenlaista, mutta en oikein tiedä mitä ja kuinka paljon. Tuolla yksi tutkimus tulee myöhemmin sitten vastaan, jolla on selvästi katsottu sitä, että minkälainen voimaharjoittelu voisi olla hyödyllistä. Jopa 80-90 vuoden iässä ne lihakset voi vielä kasvaa. Tämmöinen voimaharjoittelun hyödyllisyydestä tehty artikkeli Jamassa, joka on yksi tunnetuimpia lääketieteellisiä lehtiä, julkaistiin 2021. Ja siinä jaettiin koehenkilöt 3 ryhmään. Ensimmäisessä ryhmässä tehtiin harjoitteet koko ajan hyödyntäen sitä korkeinta mahdollista maksimipainoa. Siis painoa siellä tangoissa, raudoissa tai paineilmalaitteissa.
Ja silloin oli erittäin vähän toistoja, koska eihän niitä jaksa tehdä kuin muutama korkeintaan. Toinen ryhmä oli semmoinen, jossa tehtiin 34% siitä maksimista, minkä jaksaa tehdä. Ja siinä toistoja oli sitten se 8-12. Ja kolmas porukka sai sitten tämmöistä eritapaohjausta. Tulokset oli aika hämmentäviä. Että tuossa 18 kuukauden seurannan aikana niin tämä korkean intensiteetin voimaharjoittelu ei vähentänyt yhtään enempää sitä polveen tulevaa iskutusvoimaa eikä polvikipuja kuin matalan intensiteetin harjoittelu. Mutta sitten tähän liittyy se vanha uskomus, että voimaharjoittelu on artroosipolvelle haitallista. Mutta tämän tutkimuksen mukaan se on haitallista vain silloin, kun sitä tehdään kovilla painoilla. Verihiutalle rikas plasma, platelet rich plasma, joka tarkoittaa sitä, että meillä jokaisella omissa verihiutaleissamme on huomattava määrä kasvutekijöitä. Vähintään noin 12 erilaista kasvutekijää, muun muassa insuliinin kaltainen kasvutekijä, joka merkittävällä tavalla parantaa mikroverenkiertoa. Sitten siellä tapahtuu solujen uusiutumista, rustosolujen vaurioitumisen hidastumista. Rustosolut valitettavasti ei uusiudu, mutta ne hidastuu, niiden vaurioituminen ja aineenvaihdunnallisten tekijöiden, kuten soluvälinesteen lisääntyminen. Ja nämä ominaisuudet kiertää meidän veressä. Ja tässä on nyt sitten yksi tämmöinen iso meta-analyysi ykköstason, eli korkeimman mahdollisen tutkimusnäytön tason tutkimuksista, jossa käytiin läpi 31 randomisoitua kontrolloitua tutkimusta, eli tutkimusryhmät ei tiedä toisistaan, ovat muiden kuin tutkitun ominaisuuden kannalta yhteneväisiä. Ja tutkija tai tutkittava ei tiedä, kumpaan ryhmään kuuluu. Ja osteoartriitin, eli polven nivelrikon taso vaihteli 1-4, jos muistatte sen luokituksen. Ja seuranta oli niinkin pitkä kuin 24 kuukauteen. Yksi parhaista viime aikoina tulleista PRP-tutkimuksista. Ja todettiin tässä niin sanotussa meta-analyysissä, että sekä polven toimintakyky että kipu paranivat merkittävästi sen PRP-injektion jälkeen. Ja mikä minusta on mahtava löydös oli se, että se PRP voi myös hidastaa sen lievemmän vaiheen nivelrikon etenemistä. Ja tästäkin alkaa olla jo selvempi näyttö. Niin verihiutalle rikas plasma hoito yhdessä tutkimuksessa sitä verrattiin korttisoniin ja sitten hyaluroniattiin. Sekä hyaluroniatti että korttisoni aiheutti alkuvaiheessa samankaltaisen hyvän vaikutuksen polvinivelessä, mutta sitten pitemmällä mentäessä niin tämä PRP hakkasi mennen tullen nämä kaksi muuta hoitokeinoa. Itse asiassa kortisonin jälkeen polvikipu yleensä on pahempi noin 2 kuukautta sen injektion jälkeen kuin ennen sitä injektiota. Polven nivelrikon aiheuttamat vaivat eivät ole suorassa suhteessa kuvantamislöydökseen. Polven nivelrikon merkittävimmät riskitekijät ovat ylipaino ja heikko etureiden voimataso. PRP auttaa polven nivelrikon oireisiin paremmin kuin hyaluronaatti tai kortisoni. Kiitos tosi paljon mielenkiinnosta ja mukavaa keskiviikkojen